Pilateksessa me treenataan monesta eri tasosta ja suunnasta kehoa, että meillä tulee koukistusta, tulee taivutuksia, tulee ojennuksia, tulee kiertoja ja tulee näiden yhdistelmiä. Eli tämä ei ole sitä, että ollaan selällään ja jumpataan vatsaa. Se ei todellakaan ole pilatesta, eikä se ole hyvää vatsatreeniä. Joo, ja sitä, että sit, jos puhutaan pitkästä esimerkiksi harjoitustunnista, niin ollaan siellä ja pelkästään jalkaa pyöritetään, se nostetaan ylävartalo ylös. Mä oon alkuun tehnyt sitä, myönnetään. Mutta kun tämä on kuitenkin täys kokonaisuus, niin kyllä mä haluan, että sen yhden harjoituskerran aikana käydään sekä vartalon ohjentaja, eli selän puolta. Siellä on siis lantion ohjentaja, että hän on pakaralihakset. Ja toki niskassakin siellä on ojentajaa. Sitten on koukistajaa, vatsalihakset, meillä on lonkan koukistaja, nehän tietysti nyt lähtee tuolta L5:stä takaa tuohon. Sitten meillä on vartalon sivutaivuttajia ja meillä on erilaisia lateral flexor, hieno nimitys tällä lailla, mutta kylkikaarta. Ja täälläkin on siis lihakset erikseen ja sitten on niitä, että vähän lähennetään lonkkaan. Mutta käydään pari nyt Jukka tällaista esimerkkiä, mitä me tällä tarkoitetaan. Ja jos ajatellaan vielä käytäntöön, että no miksi tällaista, paitsi että se on yleistä hyvinvointia, niin esimerkiksi odotetaan vaikka kauppakassin nostaminen, tulee vähän kiertoa, tulee vähän koukistusta, sieltä tarvitaan ojentajia ja kiertäjiä, tai sitten vaikka sulkapallon lyöminen tai pallon heittäminen, mä ensin vien taakse, ojentajapuoli tekee töitä, koukistajapuoli tekee jarruttavan työn. Sen jälkeen siinä tulee myös taivutusta, kyllä. Eli monipuolinen yhdistelmä. Ja golfissa? Joo, mulla on paljon golfariasiakkaita. Mä aikanaan siis Finnmatkolla on toiminut myös golfoppaana. Tällainen mä en itse golfannut aktiivisesti, vaan mä olin oppaana ja muuta. Niin silloin olisi pitänyt jo osata se, kuinka siinä golfissakin täytyy. Siihen pitää laittaa myös hengitys mukaan. Että sä voi niinku tästä vaan tätä lyödä. Mutta myöskin, kuinka paljon siinä on erilaisia kiertoja. Ja yksi asia, mä oon siis autoileva ihminen, niin se, että mä otan täältä turvavyön. Ja laitan sen. Se on jo kiertoa. Ja jos siinä alkaa sulla kramppaamaan kylkivälilihakset ja sulta tuntuu, että selkää sattuu ja muuta, näin, on ihan hyvä käyttää tietysti itseään vähän näytillä tuolla joko fysioterapian tai sitten hierojan tai lääkäreidenkin luona. Mutta me halutaan näyttää nyt, kuinka niitä lihaksia käytetään. Miksi nämä lihakset on hyvä olla vahvassa kunnossa myös näissä harjoituksissa, ja tämähän on perusharjoitusta kaikkeen muuhun liikuntaan liikkeeseen pilates. Eli tässä Power Coressa käydään tosi monipuolisesti, ja siellähän on, se on 6 viikon ohjelma, niin siellä on näitä niin kuin painotuksia, että me saadaan tarpeeksi tiettyihin liikesuuntiin. Ja tämähän on se, Mikko kutsui tätä hirviöliikkeeksi, eli tämä satanen, mistä lähdetään. Kyllä. Niin mitäs mä lähden aktivoimaan? Sä lähdet aktivoimaan nyt ensinnäkin sitä poikittaista vatsalihasta puhaltamalla, nostamalla ylävartalo ylös. Tässä on myös, kun polvet nousee koukkuun, on toki meidän reisilihakset mukana. Meillä on myös ihan täältä kaulasta lähtien, kun näin, niin huomaatte. Niin meillä on suorat vatsalihakset mukana, syvimmät vatsalihakset tuolla, lantionpohjan lihakset. Tämä on kokonainen juttu. Ja tässä tosiaan sä aktivoit koukistajalihaksia. Koukistajalihaksia. Ne on koukussa. Jos sä olisit päälattiassa ja tehtäisiin niin, että nostapas kädet pikkasen irti lattiasta ja heiluta, näin. Niin tässä monesti ihmisellä lähtee selkänotkolle. Ei se ole siitä pelkästään, että sä olet vatsalihaksia käyttänyt, vaan sä lähdet aktivoimaan myös alaselkää painamalla tuonne lattia. Sitten kun se alaselkä lähtee notkolle, sä teet selkälihasjuttua. Niitä ei tehdä. Alaselän painallusta lattia, vaan käytä koukistajalihaksia. Vatsalihakset on vartalon koukistajalihakset. Ja tuossa näytin vähän noita jalkojen eri asentoja, että siihen tulee sitä haastetta. Ja sehän kyllä on niin kuin käytännössä nilkoista leukaan asti koko koukistustöissä. Sitten on se minun hirmuliike. Pakko se nyt vielä taas kerran näyttää. Pilates twist. Twisti. Eli me lähdettiin. Jukka rakastaa, että se joutuu tätä toistamaan tässä. Joo, siihen lähdetään nyt sillä lailla, että jos otetaanko tämä haastavampi sinun versio, mikä on, niin päällimmäinen jalka juuri näin, se on edessä. Alempi jalka takana. Tässä on hyvä, että nyt täällä spottaa vähän valokin tänne jalkaterään. Se on jalkaterän sisäosa ja Jukka lähtee näin työntämään sitä vasenta kättä tuonne oikeaan varpaisiin kääntämällä myös varpaan. Ja tässä ollaan nyt sitten sekä koukistajapuolen. Täällä ollaan kierto meidän vartalon kiertäjän kanssa
vinot vatsalihakset ei vielä ole ihan täysin sieltä syvemmältä käytössä. Meillä on pinnalliset vinot vatsalihakset käytössä, jotenka saadaan sitten myöskin sitä kiertoaikaa. Meillä on lateraalit fleksorit käytössä, mutta niitä on niin, että täällä kylkikaaren alueella, niin silloin kun sä olet käsi ylhäällä ja vähän vielä teet sidebendia lisää niin, että taivuttaisiin tuonne sisälle sivulle päin, niin silloin sä saat sen käyttöön. Tässä on niin monta yhdistävää tekijää tässäkin harjoitteessa. Se Joo. ei ole mikään helppo, ja kun sä teet tätä, sä alat tuntea sitä, että mikä tahansa, otan mä tuolta, kurkotan, työnnän. Ja tässähän ei hypätä heti tähän variaatioon. Tuolla ohjelmassa on niitä, että miten rakennetaan, ja siellä on välivaiheitakin, mitä on myös niin kuin tunsin omissa pakaroissa, missä on tehty. Ja nyt itse asiassa sain ekaa kertaa kosketuksen tuonne. Me on tuossa kuvattu jo vähän aikaa näitä liikkeitä, niin mä oon kehittynyt jo siten, että tuli varvas kosketus sieltä. Kyllä. Ensimmäistä kertaa elämässäni. Ole hyvä. Joo. Jukka saa katsoa monta kertaa nämä videot, ja kato kotona, kun se saa tämän valmiiksi. Niin. Sitten meillä oli vielä toi ojentajapuoli. Selkälihaspuoli. Eli nyt kun sä puhut ojentajapuolesta, niin mä erottelen nyt ensin selän puoli. Tämä on se kansankielellä sanottu. Toki onhan siellä ojentajat, pakarat on lantion ojentaja. Meillä on paljon. Sitten painat itse sinne lattian ensin. Laita kädet vartalon viereen. Tästä on erittäin hyvä yksi sellainen harjoitus, mitä ei hirveän paljon tuolla saleilla näe kenenkään tekevän. Toivottavasti enemmän, on joutsen sukellus, swan dive, jossa voit nostaa ylävartalon ylös, rintakehän näin. Avataan näitä käsiä ihan pikkasen näin ja käännetään niitä niin päin, että sulla on kämmenet alaspäin. Kyynärpäät saa olla ihan pikkasen koukussa. Hyvä. Nämähän on kuin siis lentokoneen siivet. Kun ylävartalo nousee, sä voit leukaa painaa hieman lähemmäs rintakehää, jolloin sulla on nyt kaularanka rintarangan jatkeena. Lapaluut on hieman taas yhdessä, painetaan hartioita alas. Me puhutaan lapatuesta. Nyt sitten jalat kun laitat kiinni toisiinsa, niin lähdepäs nostaa jalkoja silloin, kun suoria jalkoja, niin ylävartaloa laskien alas, niin jalat nousee ylös, ja kun jalat laskee alas, niin ylävartalo nousee. Ja sitten pitäisi olla kiikkumista, just näin. Tähän kannattaa nyt sitten huomioida sen alustan kanssa. Jos sulla on pelkkä ohut matto, sä oot siellä lattialla, niin laita tähän väliin vaikka pyyhettä tai käännä se kaksin kerran. Mä en halua, että kenenkään häpyluut ja lonkkaluut on sitten kipeänä. Pysy mahdollisimman suorassa ja kiiku keikut tosiaan niin kuin ylävartalo nousee, alavartalo laskee, kun alavartalo nousee, ylävartalo. Ja se, että se kiikkuminen tapahtuisi juuri tämän voimapesän, powerhousein voimatalon päällä, korealue. Selkä ja tunsin takareisissä todellakin, tunsin tuolla niskahartia-alueella. Aivan loistava liike. Ja taas kerran, tuohon liikkeeseen ei tarvitse hypätä suoraan. Siellä on paljon harjoitteita, joilla aktivoidaan tuota selkäpuolta. Mutta tässä oli tämmöinen näyte, että kuinka monipuolista ja tehokasta harjoitusta se powercore pilates on. Ja hengitys on aina mukana. Kyllä. Nämä kaikki pilateksen alkuperäiset Joosepin 6 periaatetta on Pekan kurssissa mukana. Mä oon ollut 20 vuotta sitten ekaa kertaa aloittanut just Pekan kanssa pilates-treenit. Ne on tuonut tähän mun koko uraan oikeastaan sen pohjan ja tehnyt sitten vähän omia twistejä. Niihin, ja oli mutta sulla niitä selän kanssa vähän vaivoja nuorena poikana. Sieltä kuntoutuspuolella Kyllä. sitten meni näihin piireihin. Muistan ja nämä päivät. Joo. Mutta jos sä haluat loistavan kokonaisvaltaisen ohjelman, ei pelkästään vatsalihakselle, ei edes pelkästään keskivartalolla, vaan niin kuin näit, me ollaan käsien päällä, me ollaan jalkojen päällä, mutta keskivartalo on aina se keskus jokaisessa liikkeessä. Kato tämä Pekan 6 viikon powercore pilates, se on etenevä ohjelma, eli se on treeniohjelma. Meillä on tekniikkavideot erikseen, meillä on paljon erilaisia bonuksia, erilaisia hengitysharjoituksia, ja sitten meillä on ne painat playtä ja teet mukana. Kyllä, ja muistakaa, kaikki kerrotaan niin selvällä suomen kielellä, ihan siis niin kuin talonpoikaisjärkeä käyttäen nämä jutut. Ei mitään hienosteluja ruveta puhumaan jostain kylkikaaren ylimmän kolmanneksen takaosan hengityksen kierrosta ja muista tällaista. Ei, vaan jokaisella on helppo tehdä näin. Näin mekin ollaan tähän lähdetty ja vähän hurahdettu.